Tampereen seudun koirakerhosta Anu Rantanen ja Nipsu. Varmasti nähdään vauhtia ja vaarallisia tilanteita, mutta toivottavasti tehdään hyvä tulos. Mikä se on tilanne? Miinus 23 ja 91 johtoon. Mikä se on tilanne sitten Damskilla? Damskilla on tilanne se, että siellä on 3 kovaa nollaa alla, 820 miinus 283 ja kun otetaan miinus 36 pois, sitten siellä Nipsu painaa tosi kovaa. Keinu viimeisenä tarkasti tehtiin.